Tervetuloa myös minun puolesta. Olen siis Jonas Harald ja työskentelemme, minä ja Anita, Aktionista Bottenilla, joka on Pohjanmaan LEADER-organisaatio. Meillä on LEADER-toiminta, Kala LEADER ja Kylätoiminta. Ja sitten haluan esittää ihan lyhyesti tämä niin kuin pohja vähän tähän seminaariin. Eli mikä on uudistuva vesiviljely ja mikä on meidän Cool Blue-hanke. Ja Cool Blue-hankkeella on myös oma verkkosivu coolbluefuture.org, josta löytyy tietoa uudistavasta vesiviljelystä ja se toimii monilla eri kielellä, ainakin 10 eri kielellä. Eli sieltä löytyy enemmän infota. Ensin sitten, mikä on uudistava vesiviljely? Meillä on Cool Blue-hankkeessa meillä on tämmöinen määritelmä, että uudistava vesiviljely on syötävien vesilajien viljelynä siten, että viljelyllä on positiivinen nettovaikutus ympäröiviin meriekosysteemeihin. Uudistava vesiviljely ei ehkä välttämättä täytyy olla syötäviä lajeja, mutta kuitenkin niin, että hyödynnetään ja käytetään sitä, mitä on kasvanut siellä. Muuten se ei ole vesiviljely. Ja miksi tämä on hyvä? Se on paikallinen ruoan ja raaka-aineiden tuotantoa ilman lannoitteita, kemikaalia tai rehua. Se puhdistaa vedestä ravinteita ja epäpuhtauksia ja lisää vesiympäristön biologista monimuotoisuutta. Sen lisäksi, mikä on myös tärkeää, on, että se lisää ihmisten tietämystä vesiekosysteemeistä ja lisää yhteisöllisyyttä, aktivoi ihmisiä ryhtymään konkreettisiin toimiin vesiympäristön hyväksi. Eli se on tämä vähän vaikea sana. Sitten Cool Blue-hanke on periaatteessa 2 eri hanketta, kansainvälisiä hankkeita, missä olemme mukana. Ja hankkeiden tavoite on kehittää ja levittää tietoa uudistavasta vesiviljelystä sekä rakentaa verkostoja ja yhteistyötä tästä aiheesta. Se, mitä voidaan sanoa, on, että se onhan erittäin erilaisia olosuhteita, siis näiden paikkojen välillä ja esimerkiksi suolapitoisuus vaihtelee hyvin paljon. Ja tästä syystä viljelylajit ja menetelmät näyttävät erilaisilta eri maissa myös. Paljon inspiraatiota tähän on tullut Tanskasta, missä on 35 tai 40 yhdistyksiä ja harrastajia, joka kasvattavat eri lajeja omiin ja paikallisyhteisön tarpeisiin. Ja ne kasvattavat siellä sinisimpukoita ja merilevät ja niin edelleen, kun heillä on korkeampi suolapitoisuus. Ja meidän kysymys oli silloin, että mikä on sitten meriviljelypalsta Suomessa? Mitä lajeja voimme kasvattaa ja millä tavalla? Ja tästä aloitimme järvisimpukan kanssa. Saatamme olla ensimmäiset maailmassa, jotka kokeilevat järvisimpukoiden kasvattamista elintarvikkeeksi. Meillä oli erittäin monta kysymyksiä, kun aloitimme. On vielä monta kysymyksiä, mutta voimme
kuitenkin todeta, että järvisimpukka on syötävä ja maukas raikastuksen jälkeen, mutta toimiva lisääntymismalli niin, että voisimme saada miljoonia pieniä simpukoita puuttuu vielä. Eli on paljon työtä jäljellä. Ja sitten siellä sen jälkeen aloitimme kelluvien kasvatusalustojen kanssa, eli päivän aihe. Olemme testanneet ja kehittäneet kelluvia kasvatusalustoja. On käytetty siis monta eri sanoja näistä alustoista. Floating Gardens, Floating Wetlands, Floating Islands. Jos googlataan, niin voidaan käyttää eri nimiä. Ja tärkeä yhteistyökumppani tässä kehityksessä on ollut VAMK, missä Anniina ja Johannes on tehnyt teesit aiheesta. Ja se on se, mitä me saamme tänään kuulla enemmän.